Moi ja tervetuloa kuuntelemaan Manga-kartan toista jaksoa. Mä olen Maaret Stepanov. Ja mä oon Petteri Uusitalo. Mitäs meille tänään kuuluu? No, kesä on alkanut tuleen hiljalleen ja mun mielestä on kauhean kiva, että aamulla, jos juo jääkahvia, niin ei palele. Ja pystyy juomaan sitä jääkahvia sen sijaan, että pitäisi aina keittää sitä kuumaa kahvia aamulla. Mä tykkään jääkahvista nimenomaan sen takia, että sitä tulee juotua hitaasti, koska ei tule semmoinen olo, että pitää juoda se kaikki kerralla ennen kuin se jäähtyy ja muuttuu kitkeräksi. Toisin kuin jääkahvi, joka koskaan ei juo. Jääkahvi on kyllä paljon parempaa kuin kuuma kahvi. Mä itse ootan kesältä manga-piknikkejä, joilla käytiin viime kesänä muutaman kerran. Ja tälle kesälle ehkä vaan semmoinen ajatus, että voitaisiin hommata semmoinen parempi piknik-alusta, koska viimeksi kun oltiin semmoisen vanhan lakanan päällä jossain kalliolla, niin se tuli aika kovaksi se kallio siellä alla. Joo, toivottavasti tänä kesänä ei ole ihan niin paljon ampiaisia kuin viimeksi. Mutta jos mennään itse aiheeseen. Me ajateltiin tänään puhua shonen-seikkailun Lindbergistä, joka julkaistiin Suomessa tässä pari vuotta sitten. 2016-2017. Joo, mutta se tuntui jäävän aika vähälle huomiolle, niin ajateltiin, että voitaisiin nyt nostaa sitä vähän esiin. Ja sitä ennen jutellaan vähän ajankohtaisista asioista taas, mutta ihan ensiksi meillä jäi pari juttua viime jaksosta hampaankoloon. Joo, tos kun mainittiin tuosta Maidens in Your Savage Seasonista, niin mä ihan unohdin siinä kertoessani, että siinä on itse asiassa 5 päähenkilöä eikä 4. Mä en ollut lukenut sitä ehkä vähän aikaan. Joskus vuodenvaihteessa ja se yksi niistä tytöistä oli unohtunut multa kokonaan. Ehkä se johtui siitä, että se ei tehnyt mitään kauhean mielenkiintoista siinä. Oliko se sen ykköspokkari jo? Luin jo. Se oli ihan... Mitä se teki se yksi tyttö siinä? Mä en nyt muista, että mikä tyttö se oli, jonka sä unohdit. Se oli se tylsä. Toinen asia, mikä jäi viime kerralla mainittamatta, oli se, että Patriotti Moriarty tosiaan ei saa S-marketeista ollenkaan, tai Prismoista, S-kaupoista, koska S-ryhmällä ei tykätty ykköspokkarin kannesta ja siitä, miten siinä osoitellaan pyssyllä päähän. Se on aika jännä tapaus, koska näin ei ole kauhean usein käynyt Suomessa. Niin, toisaalta kansikuvissa ei ehkä yleensä ole ihan semmoista tuommoista materiaalia, joka samalla tavalla nostattaisi tunteet. Valkamahan tosiaan Tammelta ehdotteli niille, että jos tehtäisiin uusi kansi, kun siellä tosiaan oli sitä minijulistetta ykköspokkarissa, tai siis olisi ollut tarjolla ne matskut, ja siitä olisi saanut ehkä vaihtoehtoisen kansikuvan, mutta ei kuulemma S-ryhmän kukkahattu tädeille kelvannut, koska negatiivinen kansi oli. Joten sitä saa vaan närkioskeista ja K-kaupoista ja semmosista, mutta ei ole kyllä meillä täällä lähi K-kaupassa näkynyt, joten... Ja Lidleistähän ei tosiaan mangaa koskaan ole saanutkaan semmoista. Mutta siirrytäänpä sitten niihin ajankohtaisiin aiheisiin tosiaan. Tämä ensimmäinen uutinen on itse asiassa huhtikuulta, mutta mä halusin kuitenkin puhua siitä vähän, vaikka se ei viime jaksoon mahtunutkaan. Anime News Network uutisoi, että Japanin mangamarkkinat vuonna 2018 kasvoi 1,9% julkaisija- ja editoriyhdistyksen mukaan. Ja tämä on mielenkiintoinen uutinen sen vuoksi, että tässä jos on viimeiset pari vuotta seurannut uutisia, niin fyysisiä mangalehtiähän on Japanissa lopetettu suurin piirtein joka viikko ja siirretty sarjoja nettiin. Mutta siitä huolimatta mangaa tehdään ja ostetaan nykyään enemmän kuin koskaan. Se kasvu vaan on tullut sieltä digimyynnin puolelta tosiaan. Tässä uutisessa on tämä mielenkiintoinen pylväsdiagrammi, jossa näkyy, että fyysisten pokkarien myynti on laskenut 4,7% viime vuoteen ja fyysisten lehtien myynti on laskenut 10,1%. Mutta samalla digitaalisten pokkarien myynti on kasvanut 14,8% ja digitaalisten lehtienkin myynti on noussut, vaikka ne onkin kokonaiskuvan kannalta aika merkityksetön juttu. Joten vaikka paperin myynti vähenee, niin digitaalisesti tulee nykyään niin paljon rahaa, että käyrä osoittaa silti ylöspäin. Meillä ei taida olla mitään lukuja oikein, että miten niin kuin Jenkkien mangamarkkinoilla tämä digitaalisen julkaisun ja paperijulkaisujen suhde menee. No tuossa oli just joku, jossa sanottiin, että 10-15% ehkä. On digiä? Niin. Okei. Mutta tietystikin paha sanoa, että tarkoittaako se niin kuin rahallisesti vai määrällisesti, koska digijulkaisuthan on vähän halvempia niin, ja ne on aina jossain tarjouksessa ykköspokkari $1 tai 5 tai jotain, joten
vaikka niitä ostettaisikin, niin mitä se sitten tarkoittaa taloudellisesti tosiaan. Mutta tämä käyrä on tosiaan aika jännä, kun katsoo tätä graafia. Printtipokkarit on sinisellä ja printtilehdet oranssilla, ja ne vaan menee tasaisesti alaspäin joka vuosi. Mutta samalla digipokkarit, jotka on vihreällä, kasvaa valtavalla kohinalla. Ja nehän alkoi olla jo melkein puolet koko myynnistä tuota digitavaraa. 44,9% lukee täällä. Ja lisäksi tässä on laskettu pelkästään myynti kuluttajille, eikä esimerkiksi mainostulot kaikennäköisissä ilmaissaiteilla. Tämä on mielenkiintoinen sen takia, että se diskurssihan on vuosien ajan ollut se, että ihmiset ei enää näe mangalehtiä junassa ja vaan räplätään kännyköitä ja manga kuolee ja bla bla. Mutta tässä ei oteta huomioon sitä, että niillä kännyköillä hyvin usein nimenomaan luetaan mangaa. Ja meillähän on älyttömästi suosittuja sarjoja nykyään, jotka on alun perin julkaistu netissä. Niin kuin vaikka Nosaki-kun tai Tomo-chan is a Girl tai Juman kautta One Punch Man molempina versioina esimerkiksi. Silloin joskus 8 vuotta sitten mä kirjoitin Anime-lehteen pääkirjoituksen nimeltä Mangan kuolema, muistaakseni, jossa mä pyörittelin hyvinkin tulevaisuuteen kattavasti, että fyysisen mangan aika on luettu ja digitaalinen tulee jyräämään jatkossa, niin... Mutta että se ei oikeastaan haittaa, koska loppujen lopuksi manga on vaan mustaa valkoisella, eikä se paperi siinä merkkaa kulttuurillisen merkittävyyden kannalta. Mä muistan, että kaikki ei ihan tästä pääkirjoituksesta silloin tykänneet, mutta tässä me nyt sitten ollaan ja katsotaan, että mihin suuntaan mennään. Niin, ja varmasti meidän länsimaisillakin markkinoilla alkaa kasvaa toi digimangan merkitys, ja koko ajan onkin kasvussa. Suomessa vaan se ei kauheasti näy, kun suomalaisista julkaisuista, koska täällä kukaan ei halua laittaa mihinkään amerikkalaisiin, koska niihin tulee hirveät verot, että käyt katsomassa jostain, sanotaan vaikka Apple Booksista, että mitä ne kirjat siellä maksaa, niin kyllä ne on kaikki 20 siellä, eli saman verran kuin kaupassa. Joo. Mutta enemmän se on ehkä sellainen tottumuskysymys, että mä itse esimerkiksi tykkään edelleen kyllä lukea paperimangaa, että se tuntuu jotenkin enemmän omalta jutulta. Että sit kun mä luen digitaalista versiota, niin musta tuntuu, että mä yritän vähän niin kuin kiirehtiä sitä lukemista liikaa, enkä oikein malta jäädä oikeasti niin kuin katsomaan sitä kuvitusta ja niin kuin sitä ruutujakoa ja kaikkea sellaista, mihin mä kiinnitän huomiota paljon enemmän, sit kun mä luen niitä paperiversioita. Mutta sekin on varmasti just semmoinen tottumuskysymys, että sitten kun saa enemmän touchia siihen digitaaliseen lukemiseen, niin tulee ehkä niin kuin semmoinen tietty maltti siihenkin. Onhan se kovin erilainen lukukokemus, että sulla pitää esimerkiksi olla valot päällä, kun sä luet printtipokkaria, toisin kuin digimangaa sä voit lukea vaikka peiton alla pimeässä. Niin, ja sitten toisaalta digimanga säästää kivasti hyllytilaa ja sitten on vähemmän kaikkea materiaa, ja jos vaikka joskus muuttaa, niin elämä on vähemmän tuskasta, kun ei ole niin monta hyllymetriä mangaa kärrättävänä ja näin edespäin. Mutta sitten toisaalta digitaalista mangaa ei voi esimerkiksi selata kauhean hyvin. Et sieltä jos on semmoinen fiilis, että mä haluan nyt katsoa sen yhden sivun tästä mangasta, mikä on jäänyt mulle mieleen, niin se ei ole niin yksinkertainen homma lähteä selaa sitä digitaalista. Japanissa muistan muutama vuosi sitten puhuttiin löydettävyydestä paljon, että mangalehdet sillai formaattina on vaikuttaneet hyvinkin paljon siihen, että vähemmän suositut sarjat on saaneet yrittää kerätä suosiota siinä suosituimpien joukossa, mutta sitten kun ollaan siellä digipuolella, niin on kauhean helppoa vaan lukea niitä suosituimpia sarjoja, ja sitten ne vähemmän suositut, ehkä niitä voi sitten mainostaa siellä jossain sivupalkissa, mutta se selattavuus heikentää, tai siis selattavuuden puute heikentää sitä uusien sarjojen löydettävyyttä ja muuta semmoista olennaisesti. Mutta toisaalta, niin kuin sanottu, niin kyllä sieltäkin on hittejä alkanut löytämään hiljalleen. Sitten meillä on tietysti tämä poliittinen ulottuvuus tässä, että omistatko sä oikeasti sen digipokkarin, jonka ostat, koska kaikkihan tietää, että nämä on käytännössä vaan semmoista vuokrahommaa, ja sitten jossain vaiheessa se saattaa kadota, paitsi jos sä olet semmoinen tyyppi, joka ottaa screenshotit kaikista, tai tunkee ne jonkun DRM:n riisuimen läpi. Niin, tämähän oli tämä J-mangan kohtalo aikoinaan. Niin, se oli surullinen, että sitten ne vaan katosi ja kukaan ei. Meilläkin on kavereita, palvelu meni nurin, niin sitten mangat vaan häipyi, että ei ne jäänyt omiksi sillä samalla tavalla. Kyllä, se oli semmoinen, toisaalta se oli striimipalvelu eikä laitteella ladattava kopio. Joten
Et jos kuvitellaan, että Amazon menisi vaikka nurin huomenna, niin kyllähän ne kaikki pokkarit sitten olisi tässä niin kuin mulla ladattuina. Se vaan, että niitä ei pystyisi enää lataamaan sitten uudestaan. Mutta siirrytäänkö seuraavaan aiheeseen sitten? Siirrytään. Joo. Tammen Antti Valkama on blogissa julkistanut 2 uutta manga-sarjaa syksylle. Se on aina hauskaa. Joo. Nämä sarjat on ensinnäkin Nivava ja Saitoo, Nivava ja minä. 3 pokkaria ja loppunut Futabashan Monthly Action-lehdestä. Kertoo näemmä Neet-pojasta, joka erää jonkunnäköisen fantasia-elukan kanssa, jolla on kaasunaamari. Tekijä on Nagabe, joka tunnetaan parhaiten The Girl from the Other Sidesta, josta pöhistään englanniksi nykyään aika paljon. Mä yritän pöhistä siitä myös suomeksi, koska se on aika hyvä ja mielenkiintoinen ja vahva sarja. Ja erityisesti sillai visuaalisesti tosi siisti ja omanlaisensa. Joo, 2 ekaa pokkaria muistaakseni luin, pitäisi se 3. katsoa, koska mulle tuli siitä semmoinen fiilis, että kohta tää alkaa, mihinköhän tää on menossa. Se aika lailla sieltä 3. pokkarista kyllä alkaa, että kyllä se kannattaa jatkaa, joskin meidän pokkarit on nyt mun kaverilla lainassa. Mm-hmm. Hyvin semmoinen satukirjamainen fiilis siitä tulee. Joo, semmoinen synkkä satu. Semmoisella vähän masentavalla tavalla, että pikkulapsi ei ihan ymmärrä, että sitä ei olla tulossa hakemaan ja että miten tässä tämä kotileikki, mikä sillä on tämän hirviön kanssa, on tilapäinen. Joo, sarjassa on siis kyse siitä, että on tämmöinen maailma, missä on tämmöisiä ihmisiä, jotka on muuttuneet semmoisiksi hirviöiksi ja ihmiskunta, jotka ei ole muuttunut hirviöiksi, niin kovasti yrittää sulkea ulkopuolelle nämä tämmöiset hirviöiksi muuttuneet tyypit. Ja sitten, koska tämmöisen hirviön kosketus sitten muuttaa ihmiset semmoisiksi myös. Joo. Vähän semmoinen keskiaika-maailma. Joo, ja sitten tässä tämä yksi tämmöinen hirviö, joka on kuitenkin säilyttänyt semmoisen niin kuin inhimillisyytensä, joskaan ei muistojaan ihmiselämästään, niin on vähän niin kuin ottanut holhokikseen semmoisen pikkutytön, jonka se on löytänyt metsästä hylättynä. Ja sitten ne elää siellä kotileikkiä eläiniä, mutta tietenkään eivät voi koskettaa, eivätkä esimerkiksi halata, koska muuten se pikkutyttö muuttuisi kans hirviöksi. Just näin. Et siitä tulee tosi mielenkiintoinen jännite siihen, ja sen takia mä kyllä odotan tätä Nagaben uutta Nivava ja minä settiä, tai en tiedä onko se uusi, mutta ainakin tällainen länsimarkkinoille uutta. Ja Seven Seas hän on julkaissut myös, tai julkistanut, että he tulee julkaisemaan Nagaben toisen sarjan. Mikä sen nimi nyt oli? Katsotaan. Wisdoms, joo. Se oli Opera-lehdestä kotoisin oleva Turrien taikakoulusarja. Joo, tää oli jännä. Eikö siinä ollut jotain BL-elementtejäkin? No, Opera on BL-lehti. Joo. Tämä näyttäisi olevan 2015 yksi vola. Joo, mä en siitä ole niin innostunut. Ehkä se mun mielestä kuulostaa vähän kummalliselta kombolta, että on niinku BL-turri taikakoulu. Että siinä on aika monta tämmöistä tekijää, mutta kyllä mä varmasti senkin tulen lukemaan, mutta ehkä tämä Nivava ja minä kiinnostaa mua vähän enemmän tässä vaiheessa. Joo, sen juonesta me ei ihan kauheasti tiedetä, koska saksaksi se näemmä on julkaistu, mutta eihän me muuten pystytä sitä mitenkään tästä katsomaan, ja kukaan ei ole Baka Updatesiin kirjoittanut juonikuvaustakaan, joten ihan pelkkien kansikuvien pohjalla mennään. Tämä oli tosiaan The Girl from the Other Side, josta puhuttiin äsken tosiaan, jos joku ei sitä kuulu. Nagabe kävi viime viikolla Komiksova Varsova-festivaaleilla Puolassa muuten, ja puhuttiin netissä, että se on ensimmäinen mangaka, joka on koskaan käynyt Puolassa vierailulla. Se toinen sarja taas on Minä ja Susipoikani, eli Watashi no Ookami-kun, joka on englanniksikin julkaistu nimellä. Joo, nimellä That Wolf Boy is Mine, huutomerkki, ja Jouko Nogirin manga. Mä itse asiassa luin sen ja arvostelinkin anime-lehteen aikoinaan, siis ihan tykkäsin siitä periaatteessa. Siinä oli hirveän vahva alku, mutta sitten se rupesi rapistumaan vähän se kokonaisuus loppua kohden. Se oli 4 pokkaria mun muistaakseni. Joo. Ja niin kuin ihan tosi paljon potentiaalia siellä alussa, mutta sitten lopussa se ei ihan niin kuin pysynyt enää kasassa, eikä kaikki juonen pätkät saanut ihan arvoistaan lopetusta ja näin edelleen. Et siitä vähän niin kuin näki, että toi Nogiri ei ole ehkä ihan kauheasti tuommoista niin kuin pokkaria tai pidempää sarjaa
2016 julkaistiin suomeksi näin, ei kun siis englanniksi näin. Se kertoo tosiaan tytöstä, joka muuttaa Hokkaidolle isänsä luokse ja tapaa erinäisiä poikia, joilla on myöskin perheongelmia. Kuten kaikki animea katsoneet tietää, niin Japanin sudet ei oikeasti olekaan kuolleet sukupuuttoon, vaan on vaan muuttuneet ihmishahmoisiksi ja elävät nyt keskuudessamme, kuten myös tanukit ja ketut ja semmoset. Ja tällaiseen sukuun kuuluu myös tämä pääpoika tässä sarjassa. Ja sitten siellä kaverina on tosiaan tanuki ja kettu ja muuta. Ja siellä on 4 sellaista eläinpoikaa, jotka on ottaneet ihmishahmon, en muista yhtään. Okei. Teemana on vaikeat perhesuhteet ja niiden käsittely tämmöisen yliluonnollisen etäännyttämisen kautta tavallaan. Eikö se ollutkin? Tai ainakin sen fiiliksen mä sain siitä ekasta pokkarista aikoinaan. Joo, kyllä. Ja sitten tietysti lisäksi se on ihan sohjoromanssi, että se semmoista. Mutta siinä oli oikein semmoinen miellyttävä tyttöpäähenkilö. Me kaikki tiedetään, että eläinsarjat myy Suomessa aika hyvin, mutta tässä kyllä venytetään tätä eläinsarjan määritelmää aika luovasti. Arja-lehdessä ilmestynyt tosiaan. Ja sehän on Neo Shounenin akselilla siellä enemmän sohjopäässä. Hyvinkin sohjopäässä, joo. Sora Hounokin Vahtikoirat on sieltä julkaistu aikaisemmin suomeksi tästä lehdestä. Ja sitten siellä on kaikki Pure Blood Boyfriendit ja Mermaid Boysit ja Number 6. Ja myös toi Attack on Titanin tämä Levi spin-offi. No Regrets. Julkaistiin sieltä. Levin tarinana suomeksi julkaistiin. Niinpä se olikin. Se oli suomeksikin. Mulla on se vielä ihan lukematta. Se oli ihan... Joo, kyllä. No, ennemmin niitä puhuvia koiraeläimiä ottaa tässä muodossa kuin Yoshihiro Takahashi muodossa, ei siinä. Mä kysyin Valkamolta, että kummalla nimellä ja milloin nämä julkaistaan, ja kuulemma lokakuussa alkavat molemmat. Nivava on Punaisen jättiläisen nimellä ja Susipoika taas Sangatsumangan nimellä. Kuulostaa aika oikealta. Seuraavaan uutiseen. Square Enix alkaa julkaista mangaa englanniksi syksyllä 2019. Levittäjänä toimii Penguin Random House, joka toimii myös muun muassa Kodansha Comicsin ja Dark Horsen levittäjänä. Ja me kuultiin tästä huhuja kuukausi sitten about, kun Penguin Random House mainitsi työhakuilmoituksessa, että muuan japanilainen kustantaja, joka ei ole aikaisemmin julkaissut englanniksi mitään, on aloittamassa nyt englanninkielisen toiminnan. Hetkinen, ei vaan... No ei ollut ihan ensimmäistä kertaa. Square Enix aikoinaan julkaisi digitaalisen mangakaupan vuonna 2010 englanniksi, minkä mä olin kokonaan unohtanut, mutta joka tuli vastaan tässä. Ne sulki sen 3 vuotta myöhemmin. Muun muassa sen takia, että aloittivat Hachette the Book Groupin kanssa yhteistyötä, joka on Yen Pressin kanssa, tai siis joka on yksi Yen Pressin emo-firmoista. Ja Yen Pressin kauttahan näitä Square Enixin nimikkeitä on julkaistu tähän asti lähinnä. Ensimmäisiä julkaisuja tässä uudella Square Enixin nimikkeellä tulee olemaan Final Fantasy 15 romaani, ja mangan puolelta taas Rensuke Oshikirin High Score Girl, josta oli animekin hiljattain. Romanttinen kasvutarina, draama, pelihalli ja muulla videopeliteemalla. Lisäksi A Man and His Cat, eli Oji-Samaton Neko, joka on saanut aika paljon nettisuosiota viime aikoina. Söpötarina, joka kertoo kissasta, joka on ehtinyt jo vuoden ikäiseksi, eikä kukaan ole halunnut ostaa sitä kaupasta, koska se ei ole enää söpö. Se on hirveän semmoinen ruma ja jää aina kauppaan. Ja tästä ne pari sivua on kiertänyt netissä, mitkä varmaan kaikki on nähnyt. Ja sitten se pappa tulee ostamaan semmoinen oikein hyvän oloinen, väsynyt silmäinen herrasmies. Ja sitten se kiintyy siihen rumaan kissaan ja ostaa sen ja vie sen kotiin. Ja sitten niistä tulee vissiin hyvät ystävät. Joo, koska sen vaimo on kuollut ja se elää nyt ihan yksin. Ja sitten tulee hengenheimolaisuutta, kun ne on tällai molemmat. Lisäksi Square Enix alkoi julkaista oman version Soul Eateristä, mikä on aika jännä, kun sehän on tällä hetkellä tosiaan Yen Pressin lisensoitu sarja. Ja Square Enixin versio on Complete Edition, eli vissiinkin perustuu tähän japanilaiseen Kanzenban uusintapainokseen, jossa on uudet kannet, jota itse asiassa ei ole vielä Japanissakaan julkaistu, vaan julkaistaan siellä vasta heinäkuussa. Mistä me päästäänkin sitten siihen kysymykseen, että mitä tämä nyt sitten tarkoittaa Yen-Pressille. Koska perinteisestihän Yen-Press, kuten tuossa mainittiin, on tosiaan ollut se Square Enixin sarjojen tärkein kustantaja englanniksi, kaikki Kuroshitsuit ja vastaavat.
Ja esimerkiksi toukokuussa, mä näin jonkun mainitsevan, niin 3/3 Yen Pressin julkaisuista oli Square Enixin sarjoja. Mikä on aika paljon. Uh-huh. Viimeksihän kun näin kävi silloin 10 vuotta sitten, kun Kodansha aloitti mangan julkaisemisen englanniksi, niin siinähän kävi lopulta niin, että Kodanshan sarjoja siihen asti julkaissut Del Rey manga lopetettiin kokonaan. Ja ne tyypit sieltä meni sitten isoksi osaksi töihin Kodansha Comicsille tekemään sitä lokalisaatiota ja levittämistä. Ja Kodansha otti ne kaikki sarjat haltuun ja jatkoi niistä kaikkia mitä halusi. Eli vissiin melkein kaikkia paitsi Zetsubou Senseitä ja Moyashimonia, jota ehti ilmestyä vain 2 pokkaria. Tässä vähän historiaa tästä, jota löytyi kaivelemalla taas vanhoja uutisia, mitä mä oon kirjoittanut 10 vuotta sitten. Kesällä 2008 alkoi liikkua huhuja siitä, että Kodansha alkaisi julkaista mangaa itse englanniksi, mutta hiljasta oli sen jälkeen. Marraskuussa julkaistiin A Manga Kaitu Akihabara ja vasta toukokuussa 2009 Amazoniin ilmestyi listaukset Akirasta ja Ghost in the Shellistä Kodansha Comicsin nimikkeen alla. Aika hidasta kuitenkin oli ja julkaisut oli vissiin aika huonolaatuisia kuulemma. Ilmeisesti tämän hitaan etenemisen taustalla oli vuoden 2008 lama, joka sai Kodanshan tekeen Japanissa isoa tappiota, joten sitten ei mentykään länteen ihan niin nopeasti kuin oli kaavailtu alun perin. Ja syksyllä 2009 Kodansha sitten katkaisi kaikki lisenssinsä Tokyopopille, Love-hina muun muassa, ja Saksan tytäryhtiöillä olikin tehty sama jo aiemmin samana vuonna. Kodansha Comics ilmoitti sitten pian tämän jälkeen, että nyt aloitetaan sitten ihan oikeasti ja perustetaan toimisto New Yorkiin ja kaikkea, mutta että tarkoituksena ei ole kuitenkaan olla Kodanshan ainoa kustantamo lännessä. Mutta niinhän siinä sitten kävi vuotta myöhemmin, että syksyllä 2010 Random House lopetti Del Rey-mangan ja kaikki ne sarjat siirtyi Kodansha Comicsin alle. Del Reyhän oli siitä mielenkiintoinen kustantamo, että koska niillä oli Random House takana, iso kustantamo, niin niillä oli isosti mahkuja saada suomalaisiinkin kirjakauppoihin kamaa, joissa vielä siihen aikaan oli mangaa sarjakuvaosastolla. Oli Negima ja Tsubasa Reservoir Chronicle ja Nodame Cantabile ja XXS Holikki Clampiltä ja vastaavat ihan suomalaisessa kirjakaupassa, mitä on nykyään ehkä vähän vaikea kuvitella, kun jos meet suomalaiseen kirjakauppaan ja katsot sarjakuvaosastoon, niin se on aika surullinen näky nykyään. Sellaisen huomion mä näin, että vuonna 2016 Kadokawa osti Yen Pressistä 51%, joten kenties Square Enix haluaa nyt nopeamman kanavan julkaista omiin sarjojaan, eikä niinkään ottaa koko hommaa haltuun sitten. Ja Yen Pressille riittää kyllä niitä Kadokawan sarjojakin sitten. Ja muutenkin varmaan sitten lisensoivat niitä, mitä Square Enix ei itse syystä tai toisesta tahdo julkaista. Vähän niin kuin Visin ja Shueishan suhde, että Viz saa valita ensin, mutta sitten Seven Seasit ja vastaavat saa julkaista ne, mihin ne ei halua koskea. Toraburut ja Yuna and the Haunted Hot Springsit ja vastaavat. Organization of Antisocial Geniusisilla oli tästä kattava artikkeli. Me linkataan se varmaan tuonne shownoteihin sitten. Mutta siinä varmaan oli ajankohtaiset aiheet tältä kertaa. Mennäänkö sitten meidän pääaiheeseen tällä kertaa? Mennään pääaiheeseen, eli Andonshikin Lindbergiin. Kyllä. Se oli 8 pokkarin pituinen manga, joka ilmestyi Monthly Shonen Sundayssa vuonna 2009-2013. Ja Sangatsu Manga julkaisi sen suomeksi 2016-2017. 8 pokkaria pitkä. Ja musta tuntuu, että aika monilta se meni silloin tutkan alta tosiaan. Mun mielestä siitä puhuttiin hirveän vähän, kun se tuli. Mä muistan, että mulla itsellä ei ollut oikein mitään kiinnostusta. Että nyt vaan saatuin ihan muusta syystä sitten tarttumaan niihin pokkareihin ja huomasin, että tämähän onkin hirveän mielenkiintoinen sarja. Ja sitten tuli vähän semmoinen surkufiilis, kun siitä ei silloin kauheasti pöhisty. Englanniksihän tästä ei tietystikään ole koskaan mitään puhetta ollut, koska ei ole julkaistu, eikä ole fanikäännöksiäkään. Joskin itse asiassa just vuosi sitten joku on alkanut taas tekemään, ja 3 kuukautta sitten tai jotain on tullut lisää. Vähän toista pokkaria hitaalaisesti. Mutta käytännössä nämä suomipokkarit on kuitenkin ainoa tapa lukea tämä sarja nytten. Ja tekijä on Andonshik tosiaan, vähän korealaisen kuuluinen taiteilijanimi, mutta vissiin ihan vaan sattumalta. Ei ole tehnyt mitään tätä tunnetumpaa kauheasti. Tämän jälkeen se on tehnyt tämmöisen Edo-kautta ja villilännen menoa yhdistävän sarjan nimeltä Renjo Desperado, naispäähenkilö, joka loppui itse asiassa viime syksynä 6 pokkariin näemme.
Jännä kuriositeettina täällä lukee, että se on piirtänyt jakson 11 Endcard-kuvituksen Arakawa Under the Bridge-anime vuonna 2010. Mä muuten vilkasin sen Twitteriin tässä ja huomasin, että se on tässä postannut Game of Thrones-fanitaidetta joku aika sitten. Ne on ihan söötti, tää Tyri on täällä. Se oli aika näköinen se fanitaide. Mm-hmm. Kyllä. Mutta... Kerropas, mistä Lindberg kertoo? No, päähenkilö on Knit, joka on pikkupoika. Sanotaanko siinä, mikä sen ikä on, onko se 12 vai 10 tai jotain. Ehkä lähemmäs 10. Joo, se on niin pieni, että sillä ei ole vielä edes jalkateriä piirretty. Joka asuu Eldurassa, tällaisella huipulla olevassa pienessä sulkeutuneessa maassa. Ja eräänä päivänä ulkomaailmasta tulee mies nimeltä Shark. Ja kaikki on aina luullut, että Eldura on syrjäisellä vuoren huipulla, mutta käykin ilmi, että se onkin lentävällä saarella, kuten Laputa tai joku semmonen. Ja Shark tulee sinne lentäen tällaisella Lindberg-nimisellä matelialla, tai siis Lindbergiksi niitä kutsutaan. Lohikäärmeitähän ne aika lailla on. On ne jo siivettömiä lohikäärmeitä, joten ihmisten pitää rakentaa niille semmoiset kaksitasosiivet. Joo, ja tällä Knitillä on myös tämmöinen oma pieni Lindberg-ystävä Plamo, josta kukaan ei oikein siellä Eldurassa tiedä, että mikä otus se on. Eldurassa on siis lentäminen lailla kielletty. Joo. Ja Knitin isä on aikoinaan haaveillut kovasti lentämisestä ja sitten kun se on yrittänyt sitä, niin se on kadonnut. No, pudonnut sinne laidan yli. Niin. Kukaan ei tiedä, kuoliko se vai ei. Juuri näin. Joo. No, mennään ulkomaailmaan tosiaan ja paljastuu, että Shark onkin ilmarosvo, Joukki on kapteeni. Ja aluksi Knit on suruissaan siitä, että käyttikö Shark häntä vaan hyväkseen, että pääsi Plamon ja isän jättämien siipien semmoisen liitimen kautta niin kuin päästyä sieltä pois, koska se Lindberg, jolla Shark sinne saapui tosiaan, kuoli sotilaiden tappamana. Ja käyttökö se sitä vaan hyväkseen, kun puhui innostavia seikkailusta ja maailmalle lähtemisestä ja sillä lailla. Mutta heti saman jälkeen Knit saakin tietää, että maailma onkin vähän monimutkaisempi paikka kuin aluksi voisi luulla. Ja ensimmäinen rosvottava ilmalaiva, joka tulee vastaan, onkin täynnä orjia ja niiltä varastettuja Lindbergin pentuja. Ja valtio onkin pahis ja Sharkilla on ikävä mystinen menneisyys kuningatar Esperanzan kanssa. Mä kuulin tästä sarjasta alun perin 2 vuotta ennen kuin se alkoi suomeksi, kun Vampire Naomi postasi siitä Quack.fi-foorumilla vuonna 2014 ja kertoi sen olleen itselleen vuoden yllättäjä, saksaksi siis, jossa se oli silloin just alkanut. Ja mä olin melkein sanomassa, että en ihmettelisi, vaikka Valkaman Antti Sangatsulta olisi kuullut sarjasta ekan kerran tuolta, mutta nyt kun mä tarkistin, niin itse asiassa heti toinen postaus tässä ketjussa on Valkamalta, jossa se kertoo lukeneensa sitä jo 3 pokkarin verran, joten ehkä ei kuitenkaan. Hauskana kuriositeettina Vampire Naomi sanoo täällä, että on nähnyt tekijän Twitterissä silloin vuonna 2014 70-luvun Aaressaari-animesta tehtyä fanarttia, eli selvästi siitäkin suunnasta on inspiraatiota otettu. Ja onhan Sharkissa tosiaan paljon samaa henkeä kuin Pitkä John Silverillä, että onko se hyvis vai onko se pahis, tarkoittaako se oikeasti mitä sanoo, kun avaa sydäntään vai huijaako se vaan. Ja ylipäänsä tämä tarina mun mielestä ehkä kertoo enemmän Sharkista kuin Knitistä. Silleen, että Shark on koko aika se niin kuin kiintopiste ja se, mikä on tässä tarinassa sillai vetovoimaista. Että Knit itse on varsinkin alussa semmoinen tosi sivusta seuraaja hahmo, jolle ei ole ihan kauheasti sellaista omaa persoonallisuutta ja omia tavoitteita ja näin edelleen. Et se ei ole kauhean mielenkiintoinen seurattava. Siinä, missä Shark sitten taas on semmoinen mystinen hahmo, josta jota tämä tarina seuraa silleen sekä nykyajassa, mitä se haluaa ja minne se on menossa. Ja sitten toisaalta myös takaumien kautta avataan hänen menneisyyttään. Ja se on mun mielestä aina tämän sarjan vetovoima keskittyy siihen. Nimenomaan. Joo. Nyt kun sanot, niin samaa mieltä. Mä tajusin tässä, että mä en itse asiassa tiedä, että miten kauheasti tämä mun käsitys Pitkä John Silveristä perustuu mihinkään oikeaan Stevensonin versioon siitä ja miten paljon se perustuu Disneyn Aareplaneetta-leffaan. Disneyn Aareplaneetta-leffa oli kyllä oikein hyvä versio siitä, että se on ihan hyvä, mutta
että siis se kirjan Silver oli paljon semmoinen ehkä vähemmän sympaattinen, mutta myöskin semmoinen hyvin mielenkiintoinen hahmo. Joo. Ja niillä oli Jimin kanssa tosi erilainen suhde kirjassa, mutta omalla tavallaan tosi mielenkiintoinen myös. Mutta ehkä niin kuin Sharkissa just se mielenkiintoisuus siinä hahmossa syntyy siitä, että tosiaan se esitellään sillä tosi hämynätyyppinä, että alkuun siitä on hirveän vaikea ottaa selvää, että onko tämä tyyppi nyt ikään kuin hyvis vai pahis, onko se niin kuin liittolainen vai antagonisti. Koska se tekee ikäviä juttuja siinä alussa, ja siinä on semmoisia hyvin uhkaavia piirteitä, ja se ei ole rehellinen. Foreshadowataan vähän, että niin kuin ei aina niin kuin näytetä naamaa, kun se tekee jotain ikävää varjokasvoilla ja silloin. Joo, mutta sitten toisaalta siinä on koko aika myös se, että siitä näkyy semmoinen aito rakkaus ja kunnioitus Lindbergejä kohtaan. Joo, sehän on hyvin tärkeä teema tässä sarjassa. Joo, ja se niin kun tuo siihen hahmoon semmoisen moniulotteisuuden, että missään vaiheessa ei tule semmoista fiilistä siellä alussakaan, että tämä on nyt ikävä tyyppi, ei älä mene sen kanssa, vaan pikemminkin siitä tulee semmoinen, että mikä tämän hahmon juttu on. Että tässä on näitä ikäviä piirteitä, mutta sitten toisaalta se välittää niin aidosti näistä Lindbergeistä, että se tuo siihen aina sellaisen moniulotteisuuden. Tämä on näitä sarjoja, joista ei ole olemassa mitään englanniksi, kun ne alkaa suomeksi, joten aikoinaan kun kirjoitin tästä arvostelun Anime-lehteen, niin vähän yli 1 pokkarin perusteella piti kirjoittaa. Ja mä käytin tässä nämä kaikki mahdolliset kuinka koulutat lohikäärmeesi vitsit. Mä kirjoitin tänne, että 3/3, mutta vähän kyllä hirvittää, kun katsoin Wikipediasta, että jatkossa odottaa sitten suuri lentokilpailu. Oi voi, nyt kyllä vähän haiskahtaa epäilyttävältä. Mutta onneksi se olikin vain 1 pokkarin pituinen lentokilpailu, eikä koko loppusarja ollut sit sitä, että päähenkilö haluaa kovimmaksi Lindbergh-kisaajaksi, vaan pysyttiin ihan sillai ehtänä seikkailusarjana tosiaan. Joo, hyvinkin, että se oli vain yksi etappi se lentokilpailu, minkä tarkoitus oli esitellä tiettyjä hahmoja ja hahmosuhteita. Etenkin tämä prinsessa Tilda, kuningattaren pikkusisko, ja joka on tärkeimpiä naishahmoja tässä sarjassa. Ja sitten meillä on myöskin merirosvotyttö Lulu siellä. Sharkia rakastaa osana Possee. Mutta Shark kohtelee sitä pienenä lapsena, koska sillä on selvittämättömiä asioita kuningattaren kanssa. Sitten siellä on niitä muitakin tyyppejä siellä merirosvupossessa, mutta niillä nyt ei ole ehkä niin kauheasti väli kuin näillä hahmoilla. Niin. Tässä sarjassa mua ensisijaisesti kiinnostaa, tai siis kiehtoo, tämä mielenkiintoinen ja omalaatuinen maailmanrakennus, missä tässä on. Joo, mä kiinnitin kanssa heti huomiota siihen, että tämä on nimenomaan tämmöinen maailmanrakennussarja. Ja siksi ajattelinkin, että sun pitäisi varmaan kanssa lukea tämä. Joo. Lindbergit lentää joko niihin kiinnitetyillä siiveillä, jolloin näyttää 2-tasolentokoneelta, tai sitten ne työntää ilmaa kevyempiä ilmalaivoja, joilla on kaasusäkit. Nopeasti kun pläräsin tuota sarjaa läpi, niin vissiin minkäänlaisia moottoreita ei ole tässä maailmassa olemassa. En muista, että olisi näkynyt. Joo, et sen takia me käytetään näitä eläimiä vetojuhtina, ja ne vetää näitä lentolaivoja siellä ja muuta tämmöistä. Joo, ja sitten tässä on just tätä niin kun maailmanrakennuksellista aspektia siinä, että tämä kuningatar Esperanza on hyvin semmoinen laajentumisaikeinen, ja se on, niin kun, se on tätä Granarossan valtiota laajentanut paljon menneen imperiumin suuruus siellä. Kyllä. Aatelisto niin kuin haluu siltä, että valtaa voimistaakseen niin kuin pitää käydä tätä laajentamissotaa. Joo, ja sen takia se on hirveän semmoinen, tämä niin kuin valtion puoli tässä sarjassa on hirveän sotaan painottunut. Ja sitten se tulee sillä temaattisesti myös, että sodan takia jalostetaan yhä suurempia ja groteskimpejä Lindbergejä sotamahdin esittämiseksi. Olkoonkin, että niillä ei välttämättä ole ihan kauheasti käytännön hyötyä, kun ne on niin isoja, mutta niistä saa vaan niinku isompia ja mahtavampia lentolaivoja. Joo, että siinä semmoisia tulee evangelionin kokoisia. Just näin, ja siinä tulee semmoinen aika mielenkiintoinen tapa just rakentaa tätä tematiikkaa, että miten niitä Lindbergejä kohdellaan.
miten niitä kohdellaan ja miten niitä jalostetaan semmoisiksi niin kuin sotakoneiksi enemmän ja enemmän. Että siellä niin kuin puhutaan siitä, että nyt ollaan saatu jalostettua semmoinen ihan mahti-iso Lindbergh. Ja sitten siellä niin kuin käytetään kaiken näköisiä semmoisia niin kuin niille tuskaa tuottavia doping-aineita ja hyvin vahva tämä tematiikka siinä, että nämä valtion laivat on rakennettu niiden Lindbergien ympärille, niin kuin haarniskat ja kypärä päässä peittää silmät ja hampaat vaan näkyy. Ja Shark taas ei halua koskaan satuttaa edes vihollisen Lindbergejä siinä, missä valtion pahikset ei kohtele Lindbergejä eläinystävinä, vaan pelkkinä välineinä. Joo, ja sitten tästä tulee just se uhraamaan niitä myös. Niin, sitten tulee semmoinen, niin kuin, että siinä asetetaan vastakkain se toisaalta tämä niin kuin sodan ja näiden eläinten ja myös ihmisten niin kuin hyväksikäyttäminen sotaa varten. Ja sitten toisaalta täällä Sharkin puolella on tämä vapauden ja yhteiselon tematiikka, jota se sitten ajaa. Semmoinen tietty taivas kuuluu kaikille ja elämää ei pitäisi rajoittaa ja kahlita semmoisen niin kuin elämää tuhoavan toiminnan. Turha väkivalta ja sillain. Toinen juttu tässä oli tämä kieli, mitä nämä käyttää tässä, joka ei ole espanjaa, eikä italiaa, eikä ihan mitään muutakaan. Mä kokeilin katsoa, että olisiko se esperantoa, mutta ei. Ja hai on Kalhario esimerkiksi, ja baleena on valas, ja hirmumyrsky on tempesta. Hurraa on alorossa, ja obre on mies, miekka on espada. Vissiin tämä tekijä on ihan vaan keksinyt sellaisen about sopivan kuulosen etelä-eurooppalaisen kuulosen kielen, sen 20 sanan verran, mitä nyt tällaiseen merirosvo Karibian meritarinaan tarvitaan. Mutta niitä käytetään aika kivasti silleen tuomaan sitä tunnelmaa ja semmoista niin kuin fantasia- ja maailmanrakennuselementtiä. Koska ne kuulostaa ne sanat semmoiselta niin kuin ikään kuin oikeilta sanoilta, vaikka ne ei olekaan oikeita sanoja. Ja ne kuulostaa semmoisilta, että sä niinku tiedät siitä tempestasta, että se kuulostaa just siltä, mitä se tarkoittaa. Joo, ja pikkusen jotain semmoista kielioppiakin, niin kuin obre eldura de, eli mies Eldurasta. Joo. Sillain. Voisi olla niin kuin ihan oikea kieli, kyllä. Ja maailmanrakennuksellisesti tässä on tietysti kovasti samaa vibaa kuin Ghiblin Laputassa, tietystikin. Että on lentävä saari ja sitä vahtivat vartijapedot siellä. Mutta etenkin se, miten kerrotaan maailman historiaa legendojen ja sellaisten keskiaikatyyppisten piirrosten muodossa. Ja aina välillä kerrotaan vähän uusilla yksityiskohdilla päivitetty versio siitä, että miten alun perin Lindbergeillä oli ihan omatkin siivet. Mutta sitten ihmiset alkoi käyttää Lindbergejä sotaan toisiaan vastaan taistelemiseen ja jumalat rankaisi niitä tästä ja otti Lindbergeiltä siivet pois ja syöksi ihmiset ja Lindbergit takaisin maan pinnalle. Hyvin semmoinen laputamainen rakenne. Joo. Ja loppua kohden mennään sitten tietysti aika kosmisiin mittoihin, koko maailman kohtalostakin on kyse. Mulle tuli välillä melkein magin loppupuolisko mieleen. Mulle tuli vähän Full Metal Alchemist kans mieleen, niin kuin ylipäänsä tästä sarjasta, miten se kehittyy semmoisesti, että se alkaa aika pienestä ja sitten lähtee suurenemaan ja sitten lopulta on tosiaan koko maailman kohtalosta kyse. Joo. Vähän ehkä pidemmässä sarjassa se olisi toiminut ehkä vähän uskottavammin, mutta... Joo, se on vähän sääli, että tämä oli vain 8 pokkarin pituinen, koska tässä on aika iso se tarina ja aika paljon hahmoja. Et vaikka sinällään mun mielestä tämä niin kuin onnistui pysymään tosi semmoisena kivan tiiviinä pakettina, joka ei koskaan niin kuin lähtenyt harhailemaan tai keskittynyt mihinkään epäolennaiseen, niin toisaalta musta tuntuu, että olisi ehkä tarvinnut pikkusen lisää lihaa luiden ympärille. Että oltaisiin niinku saatu ehkä niitä hahmoja vähän niinku arkisemmissa tunnelmissa välillä ja näin edespäin. Nyt tämä oli ehkä vähän turhankin määrätietoinen, mutta toisaalta tämä oli tosi määrätietoinen ja sitä mä arvostin, koska koko aika tarina niinku tuntui etenevän silleen hallitusti ja harkitusti. Joo. Piirtotyyli tässä sarjassa oli vähän kaksiteräinen miekka. Et aika epäselvä semmoisissa tiukemmin rajatuissa kuvissa, monimutkaisia designeja, että
missä kohtaa laivaa me nyt ollaan. Ja muutenkin ne Lindbergh-alukset, ne sota-alukset, ne oli vähän vaikeita hahmottaa, että mitä tässä nyt tapahtuu. Joo, missä sen pää on usein ja sillain. Joo, myöskään selkeästi ylipäänsä toiminnan osalta ei ollut niin kuin kaikista kirkkain tähti ehkä. Joo. Selkeästi paremmin tämä ulkoasu toimi semmoisissa isoissa maisemakuvissa, jotka näytti tosi komeilta sitten. Joo, ja sitten toisaalta hahmojen kannalta. Mun mielestä tässä oli oikein hyvät hahmodesignit. Semmoiset niin kuin hyvin tunnistettavat ja myöskin mielenkiintoiset. Ja edelleen palaan tuohon Sharkiin, koska mun mielestä se oli tosi niin kuin tämän sarjan keskipiste kaikilla tavoilla, niin sillä oli myös hyvin semmoinen räväkkä ulkoasu, mikä teki siitä myös osaltaan tosi mielenkiintoisen hahmon. Et se oli niinku semmoinen tosi maukas design, voisi ehkä sanoa. Hainhammaspoikia ei ole koskaan liikaa. Hainhampaat oli tosi hyvä, ja sitten siellä on semmoinen renttumainen sänki ja sotkuset hiukset, missä on 2 väriä. Se on tärkeää, että on se valkoinen töyhtö siellä etuhiuksissa. Ja sitten semmoinen vähän niin kuin vanhempi, karskimpi olemus, mutta ei kuitenkaan mikään vanha kuppeli. Ehkä joku 3, 5 tai jotain sellaista. Mutta kuitenkin semmoinen 40. Niin, semmoinen niin kuin maailmaa nähnyt. Ja siitä tuli semmoinen fiilis, että tällä tyypillä on myös historiaa. Mielenkiintoisella tavalla ei mustavalkoinen kuvaus tässä, vaikka tietysti siinä on paljon sitä tematiikkaa, että eläimet ovat ystäviä ja niitä ei saa kohdella väärin. Ja muuta tämmöistä pasifismia ja väkivallattomuutta. Mutta ei silleen, niin kuin siinä ensimmäisessä pokkarissa oli ehkä niitä kuninkaita, Elduran kuninkaita, jotka oli semmoisia kamalia ikäviä, lihavia despotteja. Joo. Mutta sitten niin kuin muuten, sit kun päästään sieltä Eldurasta pois, niin hahmoista löytyy hyvinkin eri puolia. Joo, kun mä katsoin tätä Quark.fi-ketjua, niin täällä on esimerkiksi tähtivaltajan Toni German täällä kirjoittanut, että juoni on kovin osoitteleva, simppeli ja rautalangasta väännetyn lapsellinen. Ja aika monet tuntuu olleen täällä ekan pokkarin jälkeen samaa mieltä. Vaikka tähän tietysti voisi sanoa, että se on korostuneen lapsellinen ja mustavalkoinen sen takia, että se kerrotaan sen päähenkilön näkökulmasta, joka on lapsellinen lapsi, joka ei tiedä niin kuin maailmasta muuta kuin Elduran kuningas on ikävä ja sen poika myös, ja vähän semmoinen Vinland Saagan ykköspokkari henkinen juttu. Joo, mutta just sitten kun päästään Eldurasta pois, niin sitten esimerkiksi kuningattaren nämä S-joukot, niin nehän on hyvinkin semmoinen, tai tämmöiset S-komentajat, joilla on omat joukkonsa. 7 pahiksen eliittiritaritiimi, jotka on vähän semmoisia höpsöi-shounen pahiksia tyylin, että yksi käyttää aina kaasunaamaria ja toisella on rautaleukaproteesi ja 3 on pukeutunut seksikkäiksi klovniksi ja niin edespäin. Joo, mutta et he nimenomaan eivät olleet semmoisia hyvin niin kuin mustavalkoisia antagonisteja, vaan semmoisia... Ne oli vaan töissä pahikselle. Ja niin, semmoisia niin kuin antagonisteja, joilla on kuitenkin ne omat persoonallisuutensa ja historiansa ja tavoitteensa ja vastaavat. Et se oli ihan siistiä. Kyllä. Ylipäätään voisin sanoa, että tykkäsin sarjasta kyllä varsin paljon. Sillai tällaisesta sarjasta, josta ei ole koskaan aikaisemmin ihan kauheasti kuullut, niin sellaiseksi sarjaksi semmoinen mukava haudattu helmi, sanoisin. Joo, hyvin sama fiilis, että tässä oli niin kuin tosi paljon vahvuuksia tässä tarinassa. Ei ollut niin kuin täydellinen ja maailman mahtavin ja hienoin, mutta semmoinen, että mulla on semmoinen fiilis, että jos mä en olisi lukenut sitä, niin multa olisi kyllä jäänyt jotain ihan olennaista lukematta. Kyllä. Puhutaan tässä vielä sitten sarjan loppuhuipennuksista, painetaan spoileritorvea tai mitä ääniefektiä me tässä nyt käytetäänkään, joten jos aiot lukea sarjan, etkä halua tulla spoilatuksi, niin voit siirtyä podcastissa seuraavaan chapteriin. Kuten tuossa sanoinkin, niin Sharkillahan on tosiaan yhteistä historiaa kuningatar Esperansan kanssa. Olivat 300 kaveriporukka. Oli tällainen 3. jäbä nimeltä Alberto. Parhaita kavereita olivat nuori prinsessa ja 2 eliittisotilasta siellä. Sharkinkin nimi oli vielä Diego, tai siis se käytti syntymänimeään vielä silloin. Joo, ja Shark oli semmoinen, tai Diego oli semmoinen niin kuin nimenomaan eliittisotilas ja taistelija, ja Alberto oli sitten tämmöinen keksijä. Tiedemies kyllä. Molemmat pojat rakasti kuningatarta ja
sitten saadaan selville, että mitä Albertolle tapahtui. No okei, se kuoli. Ja Shark lähti armeijasta ja kuningattaren luota ja jäi semmoinen tosi katkera maku suuhun. Joo, tässä ylipäänsä mun mielestä tässä sarjassa niin kuin se kaikista vaikuttavin juttu, mikä oli lopulta ehkä se näin niin kuin 3 menneisyyden purkaminen, joka kuitenkin on se, mikä on johtanut tähän nykyhetkeen. Ja semmoinen, mistä niin kuin kaikista niistä 3 huokuu semmoinen tietty katkeruus mennyttä kohtaan. Ja sitä kesken jääneet asiat. Niin, että justiinsa tämä Esperanza on niin kuin kääntänyt kaiken sen huomionsa siihen sotaan ja laajentumiseen, mitä sen aatelisto on niin kuin painostanut sitä tekemään. Ja kyllä, alkanut semmoiseksi, että nyt olen tappanut rakkauden sisältäni. Siitä on tullut semmoinen seksikäs Oneson, joka käyttää aina tissihaarniskaa ja vapaa-ajalla loungeaa paljastavissa yöpuvuissa ja pitää rakastajaa siellä, mutta sanoo jättäneensä rakkauden ja tunteet taakseen, koska kuningattaren pitää olla kova ja kylmä. Joo, että sille ei niinku riitä sellaista niinku mitään kunnioitusta enää semmoiselle inhimilliselle tai myöskään eläinten kärsimykselle, vaan se vaan semmoisella niinku putkikuva meiningillä menee eteenpäin ja se laajentuminen tuntuu olevan ainoa asia, mikä sillä on enää sydämessään. Ja se on niin kuin menettänyt ne sen ystäväpoitsut, jotka ehkä oli se asia, mitkä teki siitä, jotka piti sen niin kuin siinä inhimillisyydessä aikaisemmin kiinni. Joo. Ja nyt kun tajusin, niin Alberto ehkä tässä vähän vertautuu Albert Einsteiniin, joka keksi ydinpommin. Ja totta. Samaan tapaan niin kuin nämä suuremmat ja suuremmat Lindbergit, mitä se siellä jalosteli ja muuta tämmöistä, niin vertautuu massatuhoaseisiin. Joo, ja tässähän kaikki luuli, että Alberto oli kuollut, mutta itse asiassa se olikin tämä mies Eldurasta naamioituneena. Tässä tosiaan oli tämä Knitin kadonnut isä, joka oli tipahtanut Eldurasta alas. Ja nytten saadaan selville, että kuningattaren ykköstiedemies on mies, jota kutsutaan Eldurasta pudonneeksi mieheksi, jolla on muistin menetys ja naamio kasvoilla niin, että me ei koko sarjan ajan olla ihan varmoja, että onko se Knitin isä vai ei. Ja siitä on tullut hyvin erinäköinen, tai siis eri oloinen, että se on tosiaan semmoinen psykopaattitiedemies. Semmoinen maaninen, ja niin kuin sen suunnitelmathan loppujen lopuksi on, että se haluaa vaan tuhota kaiken ihmisyyden. Ja edelleen taas mennään siihen niin kuin kaikkiin näitä 3 jäytävään katkeruuteen, että sillä se on niin kuin se, että se on menettänyt sen uskonsa, että ihmisyys voisi olla niin kuin olemassa olemisen arvosta, vaan se haluaa vaan tuhota kaiken. Ja se on niin maaninen tämän ajatuksen kanssa, ja siinä on niin paljon sitä katkeruutta ja vihaa, että vaikka se on aikaisemmin rakastanut Lindbergejä, ja se edelleen se haluaa tuhota ihmiskunnan, jotta Lindbergeillä olisi parempi olla. Maailma on parempi ilman ihmisiä tyyliin. Just näin. Mutta se on kuitenkin valmis satuttamaan niitä Lindbergejä, jos se vie sen suunnitelmaa tuhota ihmiskunta eteenpäin. Kyllä. Tämä on tämä juttu, mistä mä oon aina puhunut, että japanilaisessa viihteessä tarkoitus hyvittää keinot pahiksille. Siinä missä länsimaisessa viihteessä tarkoitus hyvittää keinot, pyhittää keinot hyviksille. Joo, Selvennetään vielä siis, että mies, jolla on naamari kasvoilla, ei siis ollut Knitin isä, vaan lopussa paljastuu, että se olikin Alberto, tämä kadonnut kolmas tyyppi, joka on naamioitunut ja kuningatarkaan ei tiedä, että kuka se oli. Ja sitten Alberton ja Sharkin välille hän vedetään semmoinen ihan mielenkiintoinen ikään kuin vertaus, että just siinä, missä Alberto ei enää niin kuin kaihda mitään keinoja, eikä edes sitä niin kuin Lindbergien satuttamista, vaan se just keksii niitä dopingeja, mitkä aiheuttaa niille suuria tuskia, mutta antaa niille myös niinku semmoiset superpowerit sodassa. Niin sitten toisaalta Shark just nimenomaan ei halua vahingoittaa Lindbergejä, ja se on sille hirveän tärkeä, ja sille on hirveän tärkeää, että se kunnioittaa jokaista yksittäistä Lindbergiä. Joo, paljon puhetta on semmoisesta kosmisesta rakkaudesta ja yhteisymmärryksestä ja yhteiselosta, että kun Knit suuttuu liikaa, niin sen plamo Lindberg muuttuu berserkiksi, ja kovasti ollaan sillä lailla, että on luovuttava vihasta, ja
Plamo paljastuu tietystikin semmoiseksi spesiaali-Lindbergiksi, jolla on voima laannuttaa muiden Lindbergien viha. Vähän tulee että kun Titan mieleen itse asiassa. Mutta ainoastaan, jos ei anna periksi omalle vihalle. Älä antaudu vihan ja koston kierteeseen ja sillä lailla. Just näin, ja tämä niinku sitoutuu siihen, että Shark, joka itse on mennyt sinne katkeruuden ja vihan tielle, koska myös se haluaa kostaa Esperanzalle, kuningatar Esperanzalle sen, että tämä Alberto, sen paras kaveri, kuoli. Sen takia, että kuningatar oli sillä lailla, että otetaan tämä kokeellinen Lindberg nyt tänne rintamalle, ja sitten se räjähti ja Alberto kuoli siinä. Tai siis luullaan, että se kuoli. Mutta sitten Shark taas ei halua antaa Knitille aseita, koska se haluaa, että Knit ja Plamo ikään kuin pitäisi yllä sitä tulevaisuuden toivoa sellaisesta yhteiselämästä, joka ei tarvitse aseita, joka ei ole vihan syövyttämä. Joka ei tarvitse väkivaltaa, joo. Tarinan käännekohdassa me mennään vuorille koko porukalla, ja Shark menee sinne vuorille monen päivän ajaksi tyynnyttelemässä entistä omaa sotilas Lindbergiään, jonka se oli jättänyt entisen upseerinsa hoidettavaksi, kun aikoinaan lähti armeijasta, ja sitten se koska tappelee hän siellä. Ei kestänyt niin kuin olla semmoisen Lindbergin kanssa, joka muistutti häntä siitä hänen omasta sotilasmenneisyydestä koko aika. Se on semmoinen todella mahtipontinen story, että joka päivä se tulee sieltä pahemmin loukkaantuneena ja joka aamu menee sinne takaisin, että no niin, tänään se tottelee, puhutaan kuin mies miehelle, kuin mies lohikäärmeelle. Ymmärrän, että olet katkera ja vihainen, mutta entä jos oltaisiin kuitenkin taas kavereita? Mutta se on ihan söpöä, miten se Lindbergikin sitten, kyllähän se niinku sitä aika paljon murjoo, mutta sitten kun miettii, että se on aika iso se Lindberg, se voisi vaan tallata Sharkin päälle ja se olisi siinä, mutta sitten se kuitenkin vaan niinku tökkii sitä sillä semmoisia pieniä ruhjeita. Toki enemmän ja enemmän koko aika, mutta et siinä niinku on koko aika se yhteys, että on selkeää, että se ei halua tappaa sitä Sharkia se Lindberg. Joo. Sitten me yritetään järjestellä asiat kaksin taistelulla, mutta pahikset tietystikin huijaa ja Shark kuolee. Tämä oli niin kuin ihan todella soveltuva kohta tähän tarinaan, mutta mulle tämä tuli ehkä vähän yllättävänä. Joo, sillä niin kuin jälkikäteen miettii, että joo, mentorin kuolema, Obi-Wan Kenobi, joo. Ja niin, okei, sitten meille tulee vähän timeskippiä, pari vuotta menee, koska Knitinkin pitää kasvaa vähän semmoiseksi enemmän päähenkilön näköiseksi, ei voi olla enää pikkuskidi. 3 vuoden timeskippiä, ja se oli mun mielestä ihan mielenkiintoinen. Mun mielestä timeskipit on aina ihan hauska tarinaelementti, koska ne, niin kun, ne on hyvä semmoinen tapa jättää semmoinen aukko tarinaan, mistä sit voi lähteä ikään kuin puhtaalta pöydältä ja sit lukijana tai katsojana tulee sen tarinan pariin ja katsoo, että mitä näille hahmoille nyt on käynyt, millaisiksi ne on kasvanut ja mitähän tässä välillä on tapahtunut ja näin edelleen. Et mun mielestä sillä pystytään tosi hyvin niin kun, ikään kuin herättämään sitä settingiä eloon uudestaan ja tuomaan myös uutta pontta niihin hahmoihin. Et esimerkiksi Knit ei mun mielestä silloin niin kun alun perin ollut missään vaiheessa kauhean mielenkiintoinen hahmo, mutta sitten siihen tulee paljon mielenkiintoisempia elementtejä siinä vaiheessa, kun ollaan timeskipin jälkeisessä ajassa, koska sitten sillä on vähän semmoinen, että sille on mennyt vähän kusipäähän, koska Plamo on ainoa spesiaali Lindberg ja sen takia ne... Niin joo, sit Plamolle tosiaan kasvaa myös siinä vaiheessa. Just näin, joo. Ja sitten se on ihan niin kuin mielenkiintoinen hahmon kehityselementti, miten Knit on kasvanut semmoiseksi hyvin määrätietoiseksi ja vähän semmoiseksi rempseeksi nuoreksi mieheksi, mitä se ei todella ollut siellä aikaisemmin. Ja se olisi ollut semmoinen hahmon kehityselementti, mikä olisi mun mielestä tarvinnut vähän enemmän pohjustusta ja vähän enemmän semmoista eksplorointia, että miten tämä hahmo on kasvanut tämmöiseksi ja mitä kaikkea tässä nyt tämän hahmon päässä liikkuu ja näin edelleen. Että se on vähän semmoinen kiirehditty Knitin kehityksen osalta se loppuosio etenkin. Joo. Ja Sharkin ilmarosvojoukkueen kapteeniksi nousee Lulu, eli tämä tyttö, joka rakasti Sharkia. Mutta Lulu ei ole ottanut Sharkin oppeja
sydämeensä ja siitä on tullut synkkä kostaja, joka ei häikäile tappaa vihollisen Lindbergejä taistelussa. Ja sitten toisaalta Knit on sitten omaksunut Sharkilta sen ajatuksen, että niitä Lindbergejä ei saa satuttaa. Ne ei ole tehneet mitään väärää, ne on vaan Pokemoneja. Joo, mistä sitten taas koituu. Siinä on sekä semmoinen vastakkainasettelu Lulun ja Knitin välillä, että koska Knit ajattelee itsestään vähän ehkä liiankin suuria, eikä sitten tottele oikein Lulun määräyksiä ja näin edespäin. Mutta sitten Lululla taas on semmoiset keinot välillä käytössä, mitä Knit ei hyväksy. Ja tämä olisi myös ollut semmoinen asia, mitä mun mielestä olisi ollut hyvä vähän enemmän paisuttaa ja käsitellä. Ja lopussa sitten tietysti palataan Elduraan ja kosmisiin mittoihin ja koko maailma meinaa tuhoutua. Mutta sitten ei tietenkään tuhoudukaan, vaan rakkaus ja ystävyys ja kunnioitus voittaa. Kyllä, ja kaikki Lindbergit maailmassa saavat siipensä takaisin ja muuta tämmöistä. Joo, ja se oli ihan toimiva semmoinen, koska just tämä niin kuin menneisyyden kolmiodraama Esperanzan ja Sharkin ja Alberton välillä oli ollut niin semmoinen sen takia just vaikuttava, että he olivat välittäneet aikaisemmin toisistaan hyvin paljon, mutta sitten niin kuin kaikki niistä oli ehkä niin kuin päätynyt semmoisiin toimiin, mitkä satuttaa niitä toisia ja jollain tavalla on niin kuin osoittaa petturuutta niitä toisia vastaan tai kohtaan. Ja sitten ne kaikki kolme on päätynyt hirveän täyteen sitä vihaa ja halveksuntaa ja katkeruutta. Niin se tavallaan ympyrä sulkeutuu tosi kivasti sit, kun lopulta just nämä niin kun kunnioitus ja ystävyys ja rakkaus voittaa. Mikä on just se maailma, minkä Shark halusi saada takaisin. Joo. Sitten ihan viimeisessä luvussa sitten tuli se vähän irrallinen paljastus mun mielestä, että kuningattaren pikkusisko Tilda, joka tässä oli hengannut ilmarosvojoukkueen mukana semmoisena hauskana Ojousama-hahmona, se ei ollutkaan oikeasti sen pikkusisko, vaan se olikin kuningattaren ja Sharkin tytär, joka oli vaan kasvatettu sen pikkusiskona. Ja haluttiin ehkä vähän sellaista fiilistä antaa, että Sharkista on jäänyt jotain jäljelle kenties. Joskin, nyt kun mä plarasin tuossa uudestaan, niin ehkä se ei ollutkaan ihan tökerö retkon. Mun mielestä se ei ollut tökerö retkon, koska siellä lentokilpailuissa on mun mielestä, mä muistan, kun mä kiinnitin siihen huomiota, että Shark reagoi siihen, että huhutaan, että prinsessa Tilda on paikalla osallistumassa, niin Shark reagoi siihen ihan sillain niin kuin erityisellä tavalla. Koska tietystikin Shark tiesi, että kuka se oikeasti oli, koska siellä oli Tildalla oli niitä muistoja, että Shark oli tuudittanut sitä ja silloin se oli vielä siinä vaiheessa tarinaa meillä oli sillä, että joo, ne oli oikein hyviä kavereita tämän kuningattaren kanssa ja sen takia se pääsi kuningattaren pikkusiskoa tuudittamaan ja kertoo sille iltasatuja, mutta... Joo, mutta mä en niin kuin missään vaiheessa ajatellut ehkä, että se on kauhean tökerö, että mun mielestä se oli ihan semmoinen toimiva loppukaneetti ja just se, että niin kuin semmoinen, että lopulta se niin kuin rakkaus on tärkeämpää ja pystyy ylittämään ehkä sen katkeruuden. Joo. Ja siellä monen kertaan oli sanottu, että pikkusisko oli kuningattaren silmäterä ja se tulee sotalaivalla hakemaan sen mistä vaan, mikä on ehkä vähän hassu, että niinku, miksi se niinku pikkusiskosta noin paljon välittää. Ja Tildakin mietti, että kuka tämä mies on ja miksi se tuntuu niin tutulta. Ja... Just näin. Joo, kyllä. Ja ihan loogista tietysti semmoinen, että ei nyt kuningatar voi minkään sotilaan kanssa naimisiin mennä ja sitten jos niillä on avioton lapsi, niin tietystikin pitää selitellä, että tämä on joku muu. Niin, että se on helpompi sanoa, että tämä on pikkusisko ja antaa asian olla siinä. Joo. Et vaikka se ehkä tuli vähän sillä yllätyksenä siinä lopuksi, niin oli se nyt, kyllä se tällä jälkikäteen kokonaisuutena ajatellen toimi sitten. Mulla ei ihan kauheasti muuta tästä ole sanottavaa. Ei mullakaan, eiköhän me olla käyty aika hyvin. Kyllä. Lindberg oli sarja tällainen tosiaan, ja kyllä mä antaisin peukun ylöspäin tälle sarjalle varmaan. Kyllä mäkin, ja niin kuin suorastaan aika vahvankin peukun. Että lukisin ehkä jopa jossain vaiheessa uudestaankin. Mitäs muuta me ollaan tässä sitten luettu?
juttu. Mä luin tosta ton Shundein-sarjan Go For It Nakamura-kun pokkarin. Ihan hauska. Tää on siis tosiaan se BL-teos, jonka tekijällä on tällainen hauska kasarityyli. Rumiko Takahashi tulee mieleen hahmodesigneista ja slapstick-huumorin ja kehonkielten tyylistä. Vilkasin tuossa ohimennen vähän mun toisessa yhteydessä noita Urusei Yatsura-leffoja tällä viikolla, ja heti niissä pisti silmään se vanhanaikainen kehonkieli, niin kuin se, miten jotkut hahmot kävelee sillai polvet sivusuuntaan osoittain niin kuin cowboyt. Joo, se on ihme, miten niin kuin raikkaalta voi tuntua tommonen kasariestetiikka tämmöisessä kuitenkin niin kuin modernissa taideteoksessa, mikä on tehty, milloin se on 2015-2016, taisi olla 2014 ja 2016 näyttäisi olevan. Se on niin selkeä, ei liian täyteen ahdettu. Joo, ja siinä se näyttää ihan tosi erilaiselta kuin oikein mikään muu. Et se oli se niin kuin puoli, mistä mä tässä pokkarissa tykkäsin kaikista eniten. Joo. Romanttinen komedia tosiaan, BL-sarja, jossa pääosassa on lukiolaispoika nimeltä Nakamura, joka on homo. Ja ihastunut söpöön luokkakaverinsa Hiroseen, mutta ei ole koskaan uskaltanut edes puhua sille, mikä on tämä perusjapanilainen tapa rakastua, että tuijotellaan jotakuta pylvään takaa ja ollaan sitä mieltä, että se on tosi viehättävä ja pidetään sitä tosi rakkautena, vaikka ei olla koskaan edes puhuttu. Mutta no, sitten tulee kaikenlaisia kohelluksia, koska Nakamura on tosi ujo ja hiljainen ja muut pitää sitä aika kriipinä tyyppinä, joka piilottelee siellä otsahiuksiensa takana ja sillä on vielä lemmikki mustekalakin ja sitä on aikoinaan kiusattu siitä, että se tykkää mustekaloista, vaikka ne on ällöjä. Ja vaikka Nakamuran päässä kaikki coolit skenaariot siitä, että miten se voisi sanoa moi ja aloittaa juttelun, menee täydellisesti, niin sen ujouden takia nämä kaikki päätyy kuitenkin aina koheltamiseen. Tämä episodin rakenteisuus tässä ikävä kyllä johtuu vaan siitä, että tekijä ei ollut alun perin tiennyt, että tästä olisi tulossa ihan kokonaisen pokkarin pituinen sarja, niin kuin yleensä on, että tehdään ykköschapteria, sitten ollaan ihan yllättyneitä siitä, että tulikin kakkoschapteria, kolmoschapteria sillai. Ja se on ehkä vähän sääli, koska tämä ehkä jäi mulle vähän semmoiseksi unohdettavaksi ja ei kauhean mieleenpainuvaksi teokseksi. Just sen takia, että tämä ensimmäinen puolikas tai 2/3 tuntui vähän sellaiselta, että no tässä nyt niin kuin vähän hassutellaan, mutta ei oikeastaan niin kuin mennä mihinkään. Mutta sitten siellä loppupuolella alkaa olla sellaista niin kuin vähän aidompaa lähestymistä Nakamuran ja sen ihastuksen Hirosen välillä. Niin että ne alkaa vähän niin kuin jo olla kavereita siinä ja tästä se sitten lähtee, paitsi että sarja loppukin siihen, mikä on vähän harmi. Niin. Että se vähän niin kuin sit heti kun se pääsi siinä jutussaan semmoiseen niin kuin vauhtiin, niin sitten se oikeastaan loppukin. Että tämmöisenä se on mun mielestä ihan söötti, mutta ei ehkä mikään, niin kuin, että se herättänyt musta ihan kauhean vahvoja fiiliksiä. Joo. Aluksi mä luulin itse asiassa, että tämä sarja ei sijoita nykyaikaan, koska nämä käyttää pokkarikameroita eikä kännyköitä juurikaan näy. Ja Nakamura mainitsee, että sillä on Walkman kotona. Mutta sitten mainittiinkin, että yksi tyyppi ei tiedä toisen puhelinnumeroa, mikä heti heitti tämän teorian nurin. Ja toisaalta kun täällä Nakamura lukee tätä For Research Purposes BL-mangaa, mikä kertoo antropomorfisista bentobokseista, niin eipä sekään kauhean ysärityyliseltä sarjalta vaikuta. Tämmöinen oli se ihan jees kautta 5 sivulle sanoisin. Semmoinen niin kuin kyllä ihan luettava, mutta varmaan siis tämmöinen, mistä olisi ollut kyllä potentiaalia kasvaa vähän pidemmäksikin sarjaksi. Ja joka olisi voinut ehkä sitten olla vähän niin kuin vahvempi. Mutta tämmöisenä jäi just siitä kasariestetiikasta mieleen, joka tosiaan toi tähän semmoisen tosi kivan freesin fiiliksen. Mitäs sä oot lukenut sitten? Mä luin As Miss Beelzebub Likes mangan ensimmäisen pokkarin, Matoban sarja, josta oli tässä hiljattain anime, josta katsoin siis yhden jakson ja sitten droppasin siihen, koska mun mielestä se tuntui täysin turhanpäiväiseltä. Mutta sitten mulle kerrottiin, että Beelzebub, eli tämä päätyttö tässä sarjassa, joka hallinnoi mitä se on, alamaailmaa, helvettiä. Pandemonium se on käännetty, mutta Japanilta se kovasti näyttää. Eli semmoinen, joo. Joo, mutta kerrottiin, että tämä Beelzebub on käytännössä minä,
joten sitten täytyy antaa sille uusi mahdollisuus. Ja sitten mä luin ton, ja kyllä toi manga jotenkin upposi ihan paljon paremmin kuin se animen alku. Vaikka siinä animessa oli mun mielestä tosi herttaiset ne värimaailmat ja vastaavat. Semmoinen pastellivärinen. Joo, kyllä. Mutta ehkä tämä manga kuitenkin, manga-formaatti menee vähän nopeammin, eikä jää viivyttelemään niihin söpöilyihin liikaa, vaan se söpöily menee niin kuin eteenpäin paremmin, niin ehkä siksi tämä toimi tällä, että kyllä mä siellä hihittelin ja hykertelin ääneen aika paljon, kun mä sitä luin, ja se oli hauska kokemus, ja tässä oli niin kuin jotkut nämä hahmotyypit ihan semmoisia niin kuin mulle suunnattuja. Kaikki paitsi se pissahätädemon. Joo, pissahätätyttö ei oikein innostanut mua. Se tuntui semmoiselta tosi yhden vitsin ihmeeltä. No, mutta nämä on tämmöisiä sarjoja, että hahmot esitellään siellä sen yhden vitsinsä kautta, ja sitten myöhemmin se niiden vitsi vähän niin kuin jää taka-alalle, ja siitä enemmän päästään tekemään asioita sitten porukalla. Joo, näin toivoisin. Että niin kuin mun mielestä Beelzebub ja tämä pääpoika Mullin, joka on siis sen sihteeri. Joo, niin on heti alusta asti semmosia vähän moniulotteisempia, että ne ei ole vaan semmosia yhden vitsipiirteen hahmoja, vaan ne on ihan semmosia, että niissä on useita puolia, niin kuin Beelzebubissa se, että se on niin kuin oikeasti pätevä työssään ja semmoinen, että ihmiset kunnioittaa sitä ihan syystäkin, mutta sitten toisaalta sillai arkielämässään ja myös vähän työpaikallaan se on vähän semmoinen, että haluaisin nyt ehkä vain laiskotella ja paijata söpöjä juttuja. Ja tykätä mofu-pörrösistä asioista ja olla tekemättä töitä ja loungeta ympäriinsä pehmeillä tyynyillä. Joo, ja se on ihan hauska, miten ne molemmat rupeaa vähän niin kuin ihastumaan toisiinsa ja sitten kun ne saa työkaverilta 2 leffalippua, vai miten tämä meni, niin leffalippuja ne oli, joo. Joo, niin sitten ne päättää mennä yhdessä leffaan, kun niitä on kerran 2 niitä lippuja, ja sitten vasta sen jälkeen ne rupeaa molemmat miettimään hirveän hermostuneena, että sehän on Deeto! Ja sitten se on tosi söpöä. Ja sitten lopulta Mullin on niin hermostunut siitä asiasta, että se saa itselleen kuumeen ja joutuu jäämään kotiin. Mutta sitten Beelzebubkin jättäytyy pois leffasta, koska se haluaa olla Mullinin sairasvuoteen äärellä huivaamassa sitä. Joo. Ja se oli tosi söpöä. Tämähän on tällainen sarja tosiaan, jossa aika lailla hahmot on jaettu semmoisiksi valmiiksi pariskunniksi, joilla on keskenään hahmokemiaa. Ihan samalla tavalla muuten kuin Nosaki-kun. Hyvin pitkälti, joo. Ja samalla tavalla on myöskin ensisijaisesti tämmöinen jonkoma neliruutu rakenne, mutta sitten aina välillä se siirtyy sillai aika luontevasti semmoiseksi ei-jonkoma-rakenteeksi ihan parin sivun ajaksi. Se on ihan toimiva, mutta siis tämmöinen, että nämä hahmot on hirveän hauskoja ja söpöjä, mutta mulle ehkä jäi vähän semmoinen fiilis, että onko tämä semmoinen sarja, mikä kantaa pidemmälle. Ehkä, mutta en ole varma. Sä katsoit sitä animea, niin onko sulla jotain? Katoin mä sitä vähän pidemmälle, joo, mutta sitten se vähän unohtui, kun mä olin sillä, että joo, mä tämän mangan lukenut. Ja se on mystinen sillä miten strippimangat saattaa soveltua animeiksi tosi hyvin, jos sovitus on. Että Nosaki-kunhan oli äärimmäisen hauska myöskin animen muodossa, mutta tämä sitten taas tuntui siltä, että tämä olisi toiminut ehkä paremmin lyhytsarjana, koska sitten ne vitsit ei olisi venyneet ihan niin mahdottoman pitkiksi. Joo, ja sitten se olisi voinut olla se rytmitys semmoinen nopeampi. Kyllä. Tämähän on tosiaan semmoinen, että meillä on kertoo valtion viraston, helvetin viraston työntekijöistä, jotka käyttää univormuja ja on vähän sekä tytöille että pojille suunnattu sarja, että löytyy sekä söpöi poikia että söpöi tyttöjä ja muuta semmoista. Ja sitten meillä on kaikennäköisiä tämmöisiä tyyppejä, joilla on jonkunnäköinen quirkki, niin kuin tämä naisten miestyyppi, joka aina haluaa karata töistä leikkimään tyttöjen kanssa, ja sitten sen sadistinen työpari, vai oliko se sihteeri vai avustaja tai joku, joka tulee aina ratsupiiskan kanssa. Joo, ratsupiiskan ja köysien kanssa hakemaan sen takaisin. Ja sitten meillä on tämä tyttö, jolla on jatkuva ahdistus ja sen takia sen pitää mennä koko ajan vessaan. Ja sitten meillä on tämä tosi cool jäbä, joka ei puhu mitään, vaan kommunikoi pelkästään kirjoitettujen kylttien kanssa, koska se on niin cool. Mutta sillä on oikeasti tosi söötti persoonallisuus ja se tykkää
pannareista, jotka on karhun muotoisia, ja se keräilee pehmoleluja ja ompelee söpöjä vaatteita ja tämmöistä. Ja sitten se on söpöä, kun Mullin ihailee sitä kauheasti ja sitten haluaisi olla yhtä cool ja miettii, että jos teen samalla tavalla kuin hän, niin sitten voin ehkä olla yhtä cool ja sitten ne syö siellä yhdessä niitä karhun muotoisia pannareitaan. Mulla jäi sen animen kattominen siihen jaksoon, jossa tuli se silmälasityttö, joka kuolas polvihoususia pikkupoikia, ja mä olin sillä lailla, että ehkä mä nyt oon nähnyt tämän sarjan kuitenkin tässä, ainakin animen muodossa. Joo, katsoo vähän. En ole vielä ihan varma, että tuleeko tätä luettua enempää, mutta jos ei tule, niin ainakin mä tuosta ykköspokkarista nautin, että kyllä se oli sillä ehdottomasti lukemisen arvoinen. Mä taas oon jatkanut Oldboyn lukemista tässä. Niin, mäkin. 4 ensimmäistä pokkaria mä oon lukenut. Mitäs pitkälle sä oot lukenut? Mä oon 3. pokkarin puolivälissä. Mä luen sitä aina aamuisin, kun mä syön aamupalaa, niin pari lukua. Garon Tsukian ja Nobuyaki Minegishin manga. Ja kuten viime jakson lopussa sanoinkin, niin se kertoo tyypistä, joka vuonna 1987 suljetaan Jakusan ylläpitämään yksityiseen salavankilaan ikkunattomaan huoneeseen, jossa on vain sänky ja telkkari. Ja sitten eräänä päivänä, tasan 10 vuoden päästä 1997, se vapautetaan sieltä ja se ei yhtään tiedä, että kuka sille halusi tehdä näin ja miksi. Joo, viimeksi mä ulisin siitä, että miten on niin törkeä toiveen toteutusfantasia. Onko se parantunut siitä sun mielestä yhtään? No ei oikeastaan. Kyllä se on edelleenkin ihan törkeä toiveen toteutusfantasia sillä niin kuin mitä parhaimmassa isekai hengessä, vaikka ei ole semmoista nähnytkään. Päähenkilö voi vaan niin kuin käveleskellä siellä ympäriinsä ja istua mahjon parloreissa ja miettiä, että mitäköhän sitten tekisi. Joo, ja naiset vaan lankeaa ja siis mun mielestä tämä nimenomaan ei ole hahmon rakennuksellisesti kauhean mielenkiintoinen sarja, koska tässä ei oikeastaan ole niin kuin kauheasti hahmoja. Tässä on tämä päähenkilö ja sitten on se tyyppi, joka on laittanut tämän päähenkilön lukkojen taakse. Kyllä. Ja ne käy vähän semmoista kissahiirileikkiä, missä ei ole aina ihan varmaa, että kumpi on kissa ja kumpi hiiri. Joo. Ja siis sillain, mun mielestä tämä toimii jännärinä ihan hyvin. Mutta hyvin juonivetoinen sarja. Käänteitä ja paljastuksia ja semmoista. Joo, mutta sitten niinku hahmojen kannalta tämä ei mun mielestä ole mielenkiintoinen. Joo. Ja just se, että jätkä on istunut 10 vuotta eristyssellissä käytännössä. Silloin on ollut seurana vaan telkkari. Mutta tämä koko kokemus ei ole vaikuttanut tähän päähenkilöön millään muulla tavalla, kun että siitä on tullut hirveän cool, kun se on treenannut siellä koko aika. Ja sitten se voi vaan niinku mennä jonnekin Jakusa paini, vai mitä ne on, nyrkkeilysalille ja olla sillä lailla, että pistäkääs paras kundi pöytään, niin haluan ottaa sen kanssa matsia ja sitten se vaan voittaa sen sillä lailla aika helposti, koska se on kuiva harjoitellut nyrkkeilyä 10 vuotta, mikä on vähän sellainen, että näin se varmaan just toimii. No se yritettiin lämpseidata siinä vähän sen sillä lailla, että nyrkkeilymaailma on mennyt pilalle. Nykyään on vaan jotain showpainia. Ei ole enää kovin nyrkkeilijöitä Japanissa. Maailma on mennyt pilalle. Joo. Pahis sanoo, että se tahtoo tuhota päähenkilön ja on kauhean katkera siitä, että ei, hänellä on edelleen nuo samat silmät. Mutta siitä onkin tullut vaan seesteisempi. Kauhean iso osa tästä sarjasta on sitä, että kuvataan päähenkilön naamaa, kun se tuijottaa jotain mietteliästi. Se näyttää tosi coolilta. Se on niin kuin munkki, joka on elänyt askeesissa treenaamassa taistelutaitoja ja saanut ulkopuolisen näkemyksen yhteiskuntaan, oppinut arvostamaan elämää uudella tavalla. Eikä se aio tuhlata sitä, kun se saa käteensä pyssyn, se heittää sen menemään, ettei tekisi murhaa ja heittäisi tätä uutta mahdollisuuttaan saman tien menemään. Se ei halua tappaa sitä toista jäbää, koska se ei oikeastaan edes vihaa sitä. Se vaan haluaa tietää, mistä on kyse ja ehkä maksaa ne kalavelat jollain toisella tavalla. Jason Thompson aikoinaan kirjoitti House of Thousand manga-sarjassaan Anime News Networkissa, että on vähän ironista, miten tämä päähenkilö on saavuttanut valaistumisen katsomalla telkkaria ja syömällä take-out-ruokaa 10 vuotta, mikä oikeassa maailmassa taas on monille elämän tuhlaamista. Ja että se telkkari ja take-out on ollut sille helvetti, josta se on toivonut pääsemänsä pois siinä, missä monet taas kaipaisi, että voisivatpa elää semmoista elämää, että vois vaan istua katsomassa telkkaria ja syömässä. Joo. Ehkä jos minäkin
vaan istun katsomassa telkkaria ja vähän kuivanyrkkeilen siinä telkkarin ääressä ja syön kiinalaista takeouttia 10 vuotta, niin ehkä mäkin tuun semmoisena tosi kovana jäbänä sitten sieltä 10 vuoden päästä esille. Hitaasti tämä sarja on lähtenyt liikkeelle. Et me aloitetaan siitä, että me ei edes tiedetä tämän päähenkilön nimeä. Se, että sen nimi on Goto, saadaan selville vasta kakkospokkarissa. Hiljalleen vähän menneisyyttä, että oli morsianta työpaikkaa mainostoimistossa ja kaikkea. Se tapaa vielä kerran ex-morsiamensa ja alkaa kämpätä vanhan työkaverinsa baarissa Kabukichon Golden Guyssa. Mutta onneksi, koska se on niin hyvä jäbä ja niin cool jäbä, niin kukaan ei ole yhtään esim. Katkera sille millään tavalla, että se on vaan niinku kadonnut 10 vuodeksi eikä halua kertoa mitään tästä, että miksi se oli pois ja mitä sille tapahtui. Golden Guyhan on nykyään tosiaan ihan pilalla, kun se on vaan täynnä turisteja, mutta vielä tämän sarjan tekoaikaan 90-luvulla se oli paikka, jossa siellä kaverin baarissa käy asiakkaita vaan joka 3. päivä. Golden Guyhan on siis niille, jotka ei tiedä, semmoinen 100 metriä kertaa 100 metriä leveä alue Kabukichon itälaidalla, joka koostuu noin 6 kujasta ja 200 pikkiriikkisestä baarista. Ja se on yksi näitä harvoja alueita Tokiossa, jossa on vanhoja ja hyvin paloturvattomia pikkurakennuksia. Ei ole jyrätty uusien tieltä, koska siellä on niin paljon niin pieniä yksityisomistuksessa olevia tontteja, että kaupunki ei ole koskaan saanut sitä kaavoitettua, kun omistajat on vastustaneet. Ne kaikki baarit on semmoisia 5 asiakkaan kokoisia, ja se on palanen sellaista vanhaa Tokiota, mitä nykyään ei löydä juuri mistään muualta. Mä olin alun perin odottanut, että tämä sarja alkaisi siitä, että päähenkilö joutuu sinne vankilaan, mutta aloitetaankin siitä, että se pääsee sieltä pois ja esitellään kaikki, mitä sillä on tapahtunut takaumien kautta. Vähän niin kuin Monte Criston Grave tässä Jason Thompson huomauttaa tuolla omassa artikkelissaan, että katosi juuri ennen häitään syyttömänä vankilaan 10 vuodeksi. Ihan totta. Kostotarina. Gangutsua, joka on uudelleen kerronta Skifi-maisemissa Monte Criston Graveista, niin sehän teki saman tempun, että alkaakin. Siitä, että se on päässyt sieltä pois. Kyllä. Joo. Mielenkiintoinen ratkaisu. Se on vaan takaumina kaikki nämä menneisyyden jutut, mitkä siellä kirjassa kuitenkin tuli ihan kronologisesti. Joo. Kirja, joka aikoinaan ilmestyi sanomalehti jatkokertomuksena, joten siihen aikaan ei ehkä ollut tämmöiseen epäkronologisuuteen kauheasti varaa. Me ollaan tavattu tässä myös tämä pahis tosiaan, joka on uskomattoman varakas bisnesmies, jolla on vetäytyvä hiusraja. Aina kun se näytetään, se on tuijottamassa Tokion rakennuksia pilvenpiirtäjän ikkunasta tai matkustamassa luotijunalla Japanin halki tai istumassa limusiinin takapenkillä tai louneamassa kylpytakissa viinilasi kädessään. Päähenkilö on köyhä ja käy alussa ainakin päivätyöläisenä rakennustyömaalla. Pahis taas on uskomattoman rikas, mutta molemmat tuntuu olevan jollain tavalla yhteiskunnan ulkopuolisia. Tietystikin me halutaan pitää vielä salassa, että kuka tämä pahis on siinä mielessä, että mikä yhteys sillä on päähenkilöön ja miksi se halusi tehdä sille niin. Ja minkä takia se nyt haluaa leikkiä sen kanssa tällaista peliä, jutella sen kanssa puhelimessa, että moi, arvaa kuka. No tuossa just kirjoitin Heisei-kaudesta anime-lehteen ja kävin läpi sitä, miten Heisei-kauden määrittävä tekijä on se juurettomuus ja epätoivo, joka syntyi siitä, että 80-luvun taloudellinen menestys ja turvallisuus olikin vain unta, josta yhteiskunnan oli pakko herätä. Ja kun miettii, niin Oldboy on ehkä vähän nimenomaan tämän teeman käsittelyä, että ennen vangiksi joutumistaan päähenkilö vaan purjehti elämän läpi komplasentisti, teki liikaa töitä, vaikka ei oikeastaan tykännyt, ei ollut kauhean kiintynyt siihen naiseen, jonka kanssa oli menossa naimisiin. Oli tuhlannut elämänsä arvostamatta sitä, ja jos ei olisi joutunut sinne, niin se olisi varmaan vaan mennyt naimisiin ja saanut pari lasta ja ottanut asuntolaunan ja pelannut golfia sunnuntaisin ja sillä niin kuin se itse sanoi. Ja sitten kun se pääsee Heisei-kaudella vapaaksi, niin maailma on muuttunut ja se on oppinut arvostamaan enemmän sitä elämää, jonka se on nyt saanut takaisin. Mutta se on myöskin täysin juureton ajelehtiä ja täysin vailla mitään sidettä yhteiskuntaan. Eikä se oikeastaan halukkaan rakentaa mitään siteitä yhteiskuntaan ja muihin ihmisiin, koska se ei sitten halua vaarantaa niitä muita. Ja sitten se yrittää vaan niin kuin olla mahdollisimman semmoinen saari. Kyllä. Hyvinkin jännä sarja. Toivottavasti pystyn katsomaan sen vielä spoilaamatta loppuun. Oldboy tosiaan oli nimi. Semmosta. Ja alkaskohan tää toinen jakso sitten olla tässä tosiaan? Eiköhän tää ala. Joo. Ehkä saadaan tähän toiseen jaksoon jo jotain vähän ääniefektiä ja
muuta kivaa. Katsotaan musiikkiakin kenties. Mä oon tosiaan Petteri Uusitalo, Twitterissä PTI Tsubasa ilman alaviivaa ja kirjoitan myös Idän Lumo-blogia pelaaja.fiissä joka toinen sunnuntai. Osoitteesta löytyy pelaaja.fi/blogit. Ja mä oon Maaret Stepanov. Arana Rain nikillä menen Twitterissä yhteenkirjoitettuna ja kirjoitan blogi.elitistifanitutto.org osoitteesta löytyvää Missing Link-blogia, joka täytti tänä vuonna 10 vuotta. Hienosti. Mä en ole koskaan kirjoittanut blogia niin pitkä. Mä en toisaalta kirjoita kauhean säännöllisesti, mutta aina välillä. Ensimmäistä jaksoa nauhoitettaessa meillä ei ollut vielä nettisivuja eikä vastaavaa, mutta nyt on. Löytyy osoitteesta mangakartta.net, josta löytyy myöskin shownotet ja linkit kaikkeen, mistä tässä jaksossa puhuttiin, mikä on hyödyllistä, jos satut kuuntelemaan tätä jollain sovelluksella, mikä ei näytä shownotteja tai niiden linkkejä. Ja Twitterissä meitä voi seurata käyttäjänimellä Mangakartta, ja mikäli on kysyttävää tai kommentteja tai toiveita tai muuta palautetta, niin heittäkää reply vaikka siellä Twitterissä. Me nähdään sitten siitä molemmat. Jeps. Ei kai siinä sitten. Otetaan seuraava jakso. Katsotaan, jos saatais vaikka 2 viikon päästä taas seuraava. Yritetään näin. Alright. Kuulemiin. Kuulemiin.